tämä päivä on kohta saatu sitten päätökseen. Kiitos kaikille puhujille ja kiitos kaikille läsnäolijoille ja kiitos kaikille netin kautta seuraajille. Meillä on ollut tänään todellakin nyt suomalaisen kansanterveyden kannalta hyvin tärkeitä asioita käsittelyssä. Ja niin kuin yhdessä Pia Mäkelän diassa nähtiin, niin meillä monet kansanterveysongelmat on vuosien kymmenten saatossa hyvin voimakkaasti vähentyneet. Meillä on suuria menestystarinoita sydäntautia, syöpäkuolleisuudessa monessa muussa, mutta on meillä edelleen myös haasteita, eikä nyt voi heittää niin kuin hanskoja naulaa, vaan esimerkiksi näistä tämän päivän aihepiireistä, niin kyllä meille kaikille tekemistä vielä riittää niin päätöksenteon tasolla kuin asiantuntijatyön tasolla, kuin vertaistuen tasolla kuin siinä, että tuemme lähiympäristössä läheisiä näiden asioiden ympärillä. Pyrimme myös vaikuttamaan elinympäristöömme niin, että, että kansanterveyden tilaa parannetaan. Olisiko mitään yleisiä kommentteja tai kysymyksiä? Nyt on vapaa sana, saa kysyä, saa kommentoida. Vai alkaako olla niin tietopankki jo täynnä, että nyt kaipaa vähän jo aikaa näiden asioiden pureskelemiseenkin lopuksi? Mutta tuota, lämpimät kiitokset tosiaan vielä kerran kaikille. Kiitokset kaikille järjestelyssä mukana olleille myös ja oikein mukavaa torstai-iltaa. Ja ehkä toivottavasti ensi vuonna tapaamme, ehkä ei, emme tiedä vielä, mutta sitten tiedotetaan kyllä hyvissä ajoin seuraavista tilaisuuksista. Kiitoksia.